paskankärrystä, joka kantautui nenään. Hyi saatana. Ei naisten piekut haisee. Rohkenen olla eri mieltä sinun kanssa. Haista sinä jäkkä vittu. Voi nyt helvettis. Mummipeikko! No niin, sieltä se nipsu taas tulee. Mitä asiaa? Vedän sua sormesta. Oi, nyt pääsi vahinko. Siis jätkä itse mätänee täällä ja piereskelee sitten toisten paskankärrystä. Vitun homo. Älä mene. Minulla on jäätävä hyvä idea, Mummipeikko. Niinkö? Kerro heti. Muistatko, kun kerran kusi pulloon? Todellakin. Juotetaan sitä ihmisille. Jei, ensimmäinen kusetettava. Mitä asia koskee, saatana? Rohkenisitko maistaa kusta pullossa, hyvä herra? Ja kusta vai? Sanoinko kusta? En tarkoittanut kusta. Tarkoitin jotain muuta kuin kusta. No et minä sitten, jos ei se ole kusta, saatana. Hyvästi, hyvät herrat, saatana perkele. Voi vittu, Nipsu, sua saa aina hävetä.